Tämän Kohti tulevaa webinaarisarjan 3. osio. Meillä on vuorossa Jyri Westervik ja oman osaamisen kehittäminen aiheena. Tekniset asiat, pidetään kamera ja mikit kiinni ja tämä myös tallennetaan, jotta tänään paikalle päässeetkin pääsevät seuraamaan, joten kysymykset chattiin ja pidetään napakka 20 minuuttia, lopetetaan ajallaan. Ole hyvä, Jyri. Oi, kiitos Hanna-Liisa. Ihan mahtavaa aamua ja tervetuloa tänne webinaariin. Tänään me tosiaankin keräännytään oman osaamisen tunnistamisen äärelle ja sitten me pohditaan vähän sitä, että millainen on taitava tulevaisuuden optometristi. Mä olen kasannut yhteen tähän slaidiin vähän sitä, että mistä optometrian osaaminen rakentuu, että millainen on optometristi, ja mä oon tuolla sinisellä erityisesti korostanut tuon asiantuntijuuden. Nimittäin optometristi on siis asiantuntija-ammatti, joka rakentuu monesta eri teemasta. Tuolta sä löydät teknisiä taitoja, kaupallista osaamista, vuorovaikuttamista, digitaitoja ja muita asioita sieltä näin niin kuin muutamaa nostaakseni. Se, mitä meidän tulisi tästä diasta poimia oikeastaan, tai se, mitä mä haluan sanoa tällä dialla, on se, että meidän tulisi alkaa kohdella itseämme asiantuntijoina. Me ollaan semmoisia henkilöitä, jotka osaa soveltaa teorian käytäntöön, me löydetään asiakkaan tarpeet, tunnistetaan ne ja löydetään niihin ratkaisuja, ja meillä on tiedonhankintataitoja, ja me ollaan kriittisiä sitä tietoa kohtaan, mitä me luetaan ja opitaan. Eli ymmärretään se, että nyt kun me ollaan asiantuntijoita, niin meidän tulee kehittää itseämme tässä muuttuvassa maailmassa. Alright, sitten lähdetään syväsukeltamaan. Mä toivoisin, että tämä 10-minuuttinen tässä innostaisi sinua reflektoimaan ja pohtimaan sitä, että millainen optisen alan ammattilainen sinä olet, ja sitä varten mä olen nostanut tähän muutaman erilaisen tukikysymyksen. Eli kysy itseltäsi tänään tämän webinaarin jälkeen, että minkä tekeminen sulle siellä näöntutkimushuoneessa tai optikkoliikkeessä tai sairaalassa on helppoa ja missä sä yleensä onnistut, mutta ennen kaikkea sitä, että missä sun tulisi vielä kehittyä. Ja ajattele sitä tulevaa artiklan muutosta ja sitä, että riittääkö se sun nykyinen osaaminen tuohon mahdolliseen tulevaan lakimuutokseen ja sen tuomiin uusiin työtehtäviin. Sitten mä haluaisin, tai tästä kun juttelee kollegoiden kanssa, niin tosi usein nousee esimerkiksi huoli siitä, että mikroskopointi saattaa tuntua hieman haastavalta. Ja sitten kun mä olen tästä, musta tuntuu, että osa on jo niin kyllästymisen saakka mun kanssa kuunnellut tätä, kun mä sanon aina sitä, että aloita se mikroskopointi. Et ei sun tarvitse nähdä sieltä ensin mitään tai tunnistaa yhtään mitään, vaan totuttelet ikään kuin siihen laitteeseen ja katselet sitä, että miltä se silmä näyttää. Ja kun sä saat toistoja ja teet sitä, niin sitten pikkuhiljaa sä alat huomaamaan sieltä, että tässä on nyt jotain outoa, mikä herättää sun vähän huomiota, että tuossa on joku tommonen paukama tai nyppy tai tuossa on jotain väriä, mikä siihen ei välttämättä kuulu siihen silmän pintaan. Ja sitten myöhemmin, kun sä löydät niitä asioita, niin pikkuhiljaa niille asioille tulee nimiä ja selityksiä ja sitten se ikään kuin ruokkii sitä omaa mielenkiintoaan. Eli rohkeasti vaan kohti sitä mikroskooppia päin. Ja sitten kun puhutaan siitä, että mua jännittää se, että jos mä en löydäkään sieltä mikroskoopilla mitään, vaikka mun pitäisi löytää sieltä jotain, niin mä sanon siihen yleensä, että et sä löydä sitä sieltä ilman sitä mikroskooppiakaan, että tavallaan huonoin tilanne mikroskopoinnin jälkeen on se, että se on ihan sama se tilanne kuin ilman sitä mikroskopointiakin. Eli kaikki löydökset, mitä sun on mahdollista siellä tehdä ja sä sieltä teet, on kotiin päin. Ja jos sieltä jää joku huomaamatta, niin se on sama asia kuin ei olisi käyttänyt sitä mikroskooppia ollenkaan. Eli älä pelkää sitä, että joku jää sieltä huomioimatta, vaan että rohkeasti eteenpäin ja katsomaan sinne mikroskooppiin. Mun löydöksistä on operoitu 2
verkkokalvoirtaumaa esimerkiksi. Ja muistanpa semmoisen äidin ja pojan, jolta löysin molemmilta ton ahdaskulmaklaukooman, ja poika ei ollut 20-kään, kun se löydös tehtiin, ja molemmat operoitiin saman kuukauden sisällä. Ja nyt tuossa viime kesällä esimerkiksi niin mä löysin hyvin niin kuin vakavan keratiitin, mikä johti sairaalajakson hoitoon. Että kaikki tuommoiset löydökset on valtavia niin kuin isoja tekijöitä sitten, jotta me saadaan niin kuin pidettyä tämä meidän yhteiskunta terveenä. Mutta se, että mä löydän tuommoisia löydöksiä, on vaatinut multa niin kuin satoja ja satoja silmiä, joita mä olen seurannut, ja se on tarkoittanut kymmeniä turhia lähetteitä lääkärille, ja niin kuin, semmoisia niin kuin, siellä on varmasti paljon asioita, mitkä on myöskin jäänyt huomioimatta, mutta jos esimerkiksi näiltä henkilöiltä kysytään, ketä tuossa äsken mainitsin, että onko se ollut tyytyväisiä siihen, että optikko on katsonut heidän silmäterveyttään, niin veitän, että jokainen näistä edellä mainituista esimerkiksi on ollut tyytyväisiä. Eli vaan niin kuin, jokainen löydös on kotiin päin, ja nyt vaan rohkeasti niin kuin, mikroskopoimaan. Mutta joo, se oli näin, että taas mopo karkas käsistä, niin kuin mulla yleensä karkaa, niin palataan takaisin tuohon aamun artiklaan. Eli pidetään huoli siitä, että se meidän koulutus on myöskin kunnossa. Eli muistetaan se, että sun täytyy olla optometristi, jotta sä saat hoitaa näitä artikla 16 tuomia asiakkaita. Eli on tunnistettava ne niin kuin omat rajat. Eli sitten kun ollaan semmoisessa tilanteessa, että sulla on oman näöntutkimushuoneen kirja täynnä, sulla on sun kollegalla on oma näöntutkimushuone, missä myöskin kirja on täynnä, ja te teette molemmat tiivistä päivää siellä. Sitten jos siellä käykin sillä lailla, että sulla tulee asiakas, sä olet optikko, ja sulla tulee asiakas, jonka silmät on leikattu, niin sille asiakkaalle joudutaan varaamaan uusi aika sun kollegalle. Mutta jos olisi sitten taas tuurilla päätynyt sun kollegan huoneeseen, niin silloin sille oltaisiin voitu tehdä se näöntutkimus. Eli se saattaa asettaa sut pitkässä juoksussa hiukan semmoisen niin kuin alta vastaavan asemaan, jos sulla ei ole sitä optometristin pätevyyttä. Eli pysyäkseen niin kuin näöntutkimushuoneessa, niin sun on niin kuin de facto oltava optometristi tulevaisuudessa. Eli se tarkoittaa sitä, että se tippaa pätevyys tulisi hankkia sieltä niin kuin lähiaikoina, jotta se oma ammattitaito ja osaaminen pysyy yllä. Ja mun ei ole niin kuin tarkoitus aiheuttaa niin kuin painetta tai mielipahaa tai huolta, mutta mä vaan haluan, että ymmärrät sen, että se toimimattomuus voi johtaa siihen, että se sun niin kuin työnkuva siirtyy optikon näöntutkimushuoneesta sinne myymälän puolelle entistä enemmän, että se menee niin kuin myynti- ja kehysvalintapainotteisemmaksi se työ. Se on niin kuin mahdollista, erityisesti kiireisessä myymälässä tulevaisuudessa. Tämän jälkeen mä niin kuin kuitenkin haluaisin sanoa sen, että ollaan niitä asiantuntijoita ja kasvetaan yhteen, ollaan ylpeästi niin kuin optikoita. Ei sen optometrian tarvitse olla elämäntapa, että ei se enää niin kuin terveellä tasolla minulla ole, mutta niin kuin, että pidetään silti kuitenkin ammattitaidosta huolta. Eilen tuli muuten Ylellä PISA-tutkimuksesta, aikuisten PISA-tutkimuksesta uutinen, ja siinä oli hyvin sanottu, että se ammattitaito ei ole niin kuin vuoren huippu, vaan se on matka sinne, ja että pysyäksesi siellä huipulla, niin sun on jatkuvasti kavuttava ylöspäin, ja avaintekijöitä siihen PISA-tutkimuksen aikuisten niin kuin PISA-tutkimusten ykkössiä, niin oli se, että meidän niin kuin jatkuva aikuis- ja täydennyskouluttautuminen on niin kuin taustatekijöitä siihen, että miksi me loistettiin siellä. Eli myöskin muut alat kouluttautuvat, niin kouluttaudutaan mekin. Sitten mä nostan tuolta vielä sen, että toi epävarmuuden sietäminen, niin se on merkittävä osa ammatillista kasvua. Eli on normaalia, että sä et tiedä, mitä sä näet siinä sun asiakkaan, kun sun asiakas on siinä sun tuolissa ja sulla on mikroskoopissa joku löydös, niin se on ihan normaalia, että sä et välttämättä tiedä, mitä se on. Mutta se, että sä tunnistat sen, että sä et tiedä, mitä se on jo osa sitä ammatillista kasvua. Miten sitten lähtee kartuttamaan sitä omaa osaamista? No sä aloitat rauhassa, sä teet sillä mikroskoopilla niitä pieniä pyyhkäisyjä ja otat pieniä askeleita kohti sitä omaa niin kuin maaliviivaa.
Löydöksille sä saat vastauksen täydennyskouluttautumalla. Pidät sen pisterekisterin ajan tasalla ja muistutan vielä siitäkin, että nythän siis pisteitä on tarjolla enemmän ja helpommin kuin koskaan ja moni tarjoaa niitä jopa ilmaiseksi tällä hetkellä. Eli ei ole syytä olla täydennyskouluttautumatta. Ja sitten tietysti nämä pätevöittävät kurssit, eli tuo optikon rajattu lääkkeenmääräämisoikeus, eli tippakurssi, niin jos sitä ei ole vielä käyty, niin nyt jos koskaan se kannattaa suorittaa. Ja sitten muutenkin haluaisin sanoa, että käyttäkää rohkeasti niitä tippoja. Älkää pelätkö, se on niin turhaa. Nyt vaan annatte mennä mennä niiden tippojen kanssa, että sä pystyt siihen. Ajattelen vaikka, että kun puhutaan siitä, että entä jos se asiakkaan silmäpaine lähtee nousemaan, kun sä oot laittanut tipat sen silmiin, niin sehän on siis maailman, se on hyvä paikka saada semmoinen silmänpaineen nousu aikaan, se optikon tutkimustuoli, koska se asiakas saa siitä diagnoosin, että silloin ahdas kammiokulma ja se saa siitä hoidon ja hyvällä todennäköisyydellä sä pelastit sen asiakkaan näön. Eli se on vaan positiivinen asia isossa kuvassa. Eli älä pelkää, vaan mene rohkeasti kohti uutta. Ja tiedätkö, mulla ainakin kävi henkilökohtaisesti sillä lailla, että tässä oli mä innostuin siitä vaan, että sai lisää ja oppi lisää. Ja sitten jos se halu oikein herää sieltä ja haluat pätevöityä lisää, niin sitten meillä on tuo Oulu, mikä tarjoaa sieltä sitten master-tutkinnon. Eli sinne sitten vaan siinä kohtaa, kun se kärpänen purasee oikein kovasti. Tähän mä oon nostanut muutamia lähiaikojen tämmöisiä tulevia koulutuksia. Meillä on näepäivät Helsingissä ja sitten tuossa seuraava webinaari löytyy tammikuusta. Siellä puhutaan teidän kanssa kuivasilmäisyydestä, mutta erityisesti tuossa oikealla, niin Oulussa on tuommoinen De Novo-kurssi, mikä on suunniteltu tippaoptikoille, joilla on jo tippapätevyydet, mutta sitten ei ole oikein tullut käytettyä niitä. Eli se on kertauskurssi. Eli sun on mahdollisuus käydä Oulussa kertaamassa tipoista opittuja asioita. Sitä kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa netissä. Ja muistutan myös siitä, että kaikki tämmöiset koulutusmaksut, mitä teillä tulee, niin hyödyntäkää se verotuksessa ja käyttäkää hyödyksi myös Optikoiden ammattiliiton tukea silloin, kun osallistutte omakustanteisesti kouluttamiseen. Sitten tämä on myös musta yksi hirveän hyvä dia tässä setissä. Tämä on tämmöinen next step dia. Eli sitten kun sä oot ottanut jo ne ensimmäiset askeleet, niin miten sä syvennät sitä omaa osaamista. Ja nostan tästä näitä teemoina, yhtenä tärkeänä teemana tuon verkostoitumisen. Tämä ala on pieni, mutta täällä olisi tilaa niin monelle optisen alan tulevalle tähdelle. Mutta jotta sä tulet löydetyksi, niin sun täytyy käydä niissä tapahtumissa, sun täytyy verkostoitua ja tuoda itsesi esille. Että tavallaan se, että jos sä jäät kotiin, etkä käy tapahtumassa, niin sit se sun potentiaali saattaa jäädä huomaamatta. Eli tuu meidän luo ja tuu keskustelemaan ja nähdään ja jutellaan. Et oikeasti siinä vaan innostuu entistä enemmän, kun pääsee jakamaan sitä tietoa kollegoiden kanssa. Ja sitten jos haluaa olla ihan siellä kärjessä, että haluaa olla ensimmäisten mukana kaikissa asioissa, niin sitten pitäisi altistaa itteensä tuolle Lontoon kielelle. Eli kaikkien isojen uutisten ja julkaisujen lukeminen helpottuu, kun sä luet englannin kieltä, ja se vaan alkaa yksinkertaisesti sillä, että sä luet ensimmäisen tekstin, sä et ymmärrä siitä juuri mitään, ja sitten pikkuhiljaa sä alat tekstiä lukemalla sisäistämään sitä ammatillista englantia. Seuraavalla sivulla mä vinkkaan siihen muutaman hyvän paikan, mistä sä voit aloittaa. Siis suomeksi sä pärjäät ihan hyvin. Ei ole mitään syytä, että jos englanti on vaikeaa, niin ei siihen tarvitse lannistua. Siis minä haluan, että tai siihen asiantuntijuuteen kuuluu se, että sitä tietoa jaetaan. Eli jaetaan sitä tietoa, ei pimitetä, ei pidetä sitä itsellämme, vaan kerrotaan toisillemme asioita, niin kyllä sun kollegat, jotka sitten lukee englanninkielisiä artikkeleja, niin jakaa sitä tietoa myöskin eteenpäin. Että ollaan yhdessä vahvoja. Sitten organisointi on tärkeää, että totuus on se, että meillä on 20 minuutista 45 minuuttiin yleensä aikaa
paikasta riippuen meidän asiakkaan kanssa näin tutkimushuoneessa. Meidän pitää priorisoida sitä, että me tehdään tarpeelliset tutkimukset asiakkaalle, mutta me tehdään ne laadukkaasti ja myöskin eettisesti. Hiukan niin kuin aasinsiltaa, mutta joskus kuulen siitä, että harmittaa se, että se näöntutkimus on ilmainen ja sitten, että ei koe, että on niin kuin aikaa riittävästi, niin nyt tavallaan, jotta se muuttuu, se näöntutkimuksen kulttuuri, niin sen muutos täytyy alkaa sisältä. Eli teet sen nyt jo, mitä pystyt, ja aloitat vaikka sillä seulamuotoisella mikroskoopin pyyhkämisellä tai pyyhkäisyllä ja hyödynnät sitä anamneesia, oot asiantuntija, joka sitoo niitä lankoja yhteen. Eli aloita nyt jo, niin sitten pikkuhiljaa se muuttuu sisäisesti sit se näöntutkimuksenkin rakenne siellä tulevaisuudessa. Ja jos se tapahtumien lähteminen tuntuu isolta, niin seuraa ainakin alan uutisointia. Ja niin sit kaikki uutisointi ei ole digitaalista, eli myöskin noissa tapahtumissa, kun käyt, niin jos käyt noilla tavarantoimittajan pisteillä, niin siitä on myös yleensä hyötyä. Mutta tässä sitten vielä siitä vinkkejä, että mistä lukea, että mitä alalla tapahtuu. Kun haluat lukea kotimaan uutisia, niin lue Nää ry:n uutisia, oman lähipiirin uutisia pystyt seuraamaan LinkedInistä, ja Euroopan uutisia niin näet tuolta EAOO-sivuilta. Sitten mä olen nostanut tuohon tuommoisen aikakauslehden tapaan taitetun tuommoisen digitaalisen uutismedian kuin Review of Optometry, missä on esimerkiksi nyt uusimmassa lehdessäni tietoa siitä, että mitä laihdutuslääke Ozempic tekee näköhermon päälle. Ihan hauskaa luettavaa semmoista. Ja sitten se on vähän semmoinen hömppälehti, se on ihan kiva, tykkään sitä selailla. Ja sitten mä oon nostanut tuohon vielä ton meidän lähitieteellisen julkaisun, eli toi on toi Norjan yliopiston oma julkaisu, eli jos sua kiinnostaa niin kuin pohjoismainen tutkimusdata, niin toi Jovi on kyllä hyvä vaihtoehto siihen. Eli tämä on hyvä huippukimara, niin kuin aloita yhdestä näistä ja pikkuhiljaa sitten lisäät sitä alan uutisoinnin määrää omassa arjessa. Mutta minuutin meni yli, aika nopea olin. Toivottavasti tämä aamun lyhyt puheenvuoro herätti sinussa inspiraation kipinää. Ja tähän loppuu vielä, että sä olet asiantuntija ja ole ylpeä siitä. Sä olet optisen alan ammattilainen ja sussa on niin kuin kaikki se potentiaali, mitä tarvitaan. Se epävarmuus kuuluu asiaan, siihen ammatilliseen kasvuun, mutta silloin olisi kiva naureskella niin kuin tulevaisuudessa. Että mä uskon sinuun, niin usko sinäkin itseäsi. Kiitos. Ja tuossa vielä nosteena, että Pasi jatkaa ensi viikolla ja puhuu hyvästä silmäterveyden tutkimisesta ja kirjaamisesta ja aloitellaan tähän tuttuun aikaan. Kiitoksia. Kiitos Jyri. Näihin kannustaviin sanoihin on hyvä lopettaa, mutta täällä chatissa ensinnäkin kysytään, että mihin täydennyskoulutuspisteet kirjataan, joten haluatko vastata siihen? Haluan, ja vastaanpa jopa niin, että mä laitan suoraan linkin tuonne meidän chattiin tässä samalla, niin päästään sinne kaikki kirjaamaan. Ja siihen tarvitsee sitten ton ammattilukijakortin, eli työpaikalla varmaan pystyy ainakin kirjailemaan pisteitä. Eli jos ei kotota löydy kortin lukijaa, mutta siellä on nyt chatissa linkki, mihin mennään. Joo. Ja chatissa on myös pari muuta kysymystä. Haluatko lukea ne itse vai luenko tästä? Mä voin täällä lukea. Eli totesin, että optometristi saa tutkia pykälän 16 pykälän alaisia asiakkaita ja optikon paikkaa myymässä laseja. Että onko lakiin tulossa jonkinnäköinen kirjaus tästä? Niin nyt tämän nykyhetkisen ymmärryksen mukaan tämä lakiuudistus tulee koskemaan nimenomaan optometristejä, joilla on osaaminen silmäterveyteen. Eli meidän tulee varmistaa se, että siinä silmässä ei ole tapahtunut terveydentilallista muutosta. Ja siihen, jotta sitä voidaan luontevasti ja luotettavasti arvioida, niin siihen tulee olla optometristi. Mutta Panu varmasti täydentää tätä, mutta tämä on nyt tämmöinen niin kuin mutkat suoriksi vastaus. Eli on hyvin todennäköistä, että täytyy olla optometristi, jotta sitä artiklan alaisia asiakkaita saa tutkia. Joo, sanon näin, että me pyritään siihen, että ei tule mitään jakoa tuohon lainsäädäntöön, eli ei mitään siirtymäaikaa tai erillismääräystä, mutta se liittyy tähän omaan osaamisen ja sen tunnistamiseen. Eli täytyy tunnistaa, että silloin ei ole samoja valmiuksia kuin sillä optometristikollegalla on, ja sitten toimia sen mukaisesti, eli rajata sitä omaa toimintaa osaamisen
osaamisen mukaisesti. Eli se vaatii osaamisen ja koulutuksen. Ja silloin, jos toimii pelkästään optikkona, niin se koulutuspalikka, eli tämmöinen todennettavissa oleva koulutus, puuttuu silmäterveyden tutkimiseen. Ei muuta. Kiitos. Ja se oli tavallaan sama kysymys, mikä täältä tuli meidän toiseltakin kuulijalta. Kysymys oli, että miten sitten laillistettu optikko, että onko hänkin enemmän niin kuin myymälän rajapinnassa töissä, täydennyskouluttautumalla pidetään huoli siitä, että pystyy pysymään siellä näin tutkimushuoneessa. Mutta optikkokin voi ihan mainiosti lähteä mikroskopoimaan myöskin sitten muita kuin etuosia ja kehittyä, mutta silloin se haaste on se, että se koulutuspalikka tietyllä lailla niin kuin puuttuu, vaikka se tämmöinen tekninen mikroskopointiosaaminen sitten siellä olisikin. Joo. Tällä tuli vielä täydentävä kysymys, että onko alalla näyttötutkintoa, niin tiedän ainakin sen, että osana tätä diagnostisten lääkeaineiden kurssia, niin siihen kuuluu näytöt tästä niin kuin mikroskopoinnista. Muuten olen hieman, en oikein osaa vastata siihen, että onko muita mahdollisia, että siihen valitettavasti en tiedä vastausta. Jos idea oli se, että voiko tämän suorittaa tämän rajatun lääkkeenmääräämisoikeuden ikään kuin näyttönä, niin se ei valitettavasti ole mahdollista, koska se on nimenomaan tämä laajuus ja myöskin se opetuksen sisältö on määritelty sen asetuksen kautta. Mutta tuossa, kuten aikaisemmin jo juttelin, niin en halua missään nimessä, että nyt tulee ahdistus tai tuska tai huono fiilis, vaan nyt minun on tarkoitus vaan potkia eteenpäin ja innostua, ja että nyt vaan kehitetään yhdessä tätä alaa. Kun me kehitytään, niin sitten kehittyy myöskin ala, ja mennään tiiminä eteenpäin. Tullaan yhteen, niin sanotusti. Eli älkää lannistuko sielun siskot. Yes. Sieltä vielä Heli kysyy, että... Joo, eli tippakurssi antaa tiedot kertoa asiakkaan terveydentilasta. Joo, pitää paikkansa. Eli se isoin osa siinä tippakurssissa on nimenomaan sitä diagnostiikkaa ja sitä sairauksien tunnistamista. Juuri näin. Eli se on sangen riittävä pätevöityminen. Kyllä. Hyvä. Sitten meillä alkaa aika olla loppu, joten kiitos Jyrille ja kiitos osallistujille. Ensi viikon keskiviikkona Pasi Hiukka ja hyvä silmäterveyden tutkiminen ja kirjaukset aiheena. Ja nämä aikaisemmat tallenteet löytyy Näe ry:n etusivulla olevasta artikkelista. Siellä on linkit niihin aikaisempiin ja tulee myös samoin tämän webinaarin linkki. Kiitos ja hyvää viikon jatkoa kaikille. Kiitos oikein paljon ja kiitos kivoista kysymyksistä. Nähdään taas. Moi moi. Moi.